päivä. On nyt menossa tiistai-iltapäivä kello 15. Meikäläinen on kippeenä, joten tämän viikon reenit on oikeasti peruttu. Mutta käydäänpäs nyt lävitte tämän viikon ruokapäiväkirja tähän mennessä. Elikkäs eilen maanantai 13. päivä 2. aamupala vähän päälle 10 rahkaa, mehukeittoa, kahvia, banaani, paattoa, ruisleipää ja ohuilla saunapalavilla. Lounasta vähän ennen 1 jauhelihakeittoa ja siihen jauhelihakeittoon tuli 500 grammaa jauhelihoa, 4 perunaa, 2 porkkanaa, keittojuurespussi, kasvis- ja lihaliemikuutioita yhteensä 4. Ja vettä teki joku 1,5 litraa noin. Niin. Sitä mä söin yhden kulhollisen. Tuosta noin 5 annasta tulee yhteensä ruokajuomaksi maito. Välipalana 3:30 aikoihin 2 annos pikapuuroa. Sitten mehukeittoa, teetä hunajalla ja maijolla. Päivälliseksi sitä jauhelihakeittoa kuuehujakoilla. Maitoa ja pari näkkäriä. Iltapalaksi 8 jälkeen banaania, rahkaa ja mehukeittoa. Ja tänään on aamupalaksi vetänyt vähän superpuuroa. Mä en saanut sitä oikeasti kaikkea syötyä. Tää flunssa vie oikeasti tämän ruokahalunkin. Sitä syö sitten myös välipalaksi tänään. Lounaaksi vei sitten tuossa 1,5 aikaa, eli siinä oli taas semmonen varmaan 6 tunnin väli, joka on aivan liian pitkä väli niin syömiselle. Mutta kuitenkin vetäisin jauhelihakeittoa, taas yhden kulhollisen limppua juustolla ja sitten maitoa. Ja tänään olisi tarkoitus tosiaan välipalaksi vetää tosi joskus tunnin päästä sitä, se mun superpuuro loppuu. Joo. Vettä pitää killittää aivan vitusti ja filrexiiniä vetää. Mä kävin apteekissakin tämmöis strepsilsä ja hakemassa ja purana korviketta ja mitäs vielä, rennietä. Sattuu aina silloin tällä vähän närästämään. Onpahan siitä sitten tämmönen väliaikaisapu. Joo, mä halusin myös puhua niin taas, no itseäni toistaen, joudun välillä aina toistamaan itseäni vähän liikaakin. Mut mä käyn tämän mun reeniohjelman nyt niinkö läpi. Ja tosiaankin mä oon sanonut nämä samat asiat monellakin videolla. Mutta mä haluan tälle soittolistalle nimenomaan kans tämän niin samaisen setin niin mukaan. Eli mulla on se 15 liikettä yhteensä. Näin, niin mäpäs kerron niistä sitten myös viimeisimmät tulokset tässä samalla. Joo, eli alkulämmöt mä otan yleensä kuntopyörällä 5 minuuttia. Ja sitten kyykkyboksille viimeisimpänä 55 toistoa. Polven loitonnus on ollut 80 toistoa 30 kilolla. Sitten on penkkipunnerusta 57 toistoa 35 kiloa. Ylätaljaa 80 toistoa 35 kiloa. Pystypunnerusta 50 toistoa 10 kilolla. Eli se on 5 kiloa per käsi. Alasoutua 75 toistoa 20 kilolla eli 10 per käsi. Hauikset taljassa on ollut viimeisimpänä 73 toistoa 20 kilolla. Ojentajat taljassa 65 toistoa 17,5 kilolla. Sitä ennen osannut 80 toistoa 15. Eli tässä ollaan päästy siihen tilanteeseen, missä nostetaan jo painoa, koska se 80 toistoa on saatu saavutettua edelliselle. Sitten on vartalon kiertoja, niitä on ollut se 160 toistoa 20 kilolla ja se jaetaan kahtia, eli 4 20 sarjaa
oikealta vasemmalle ja saman verran vasemmalta oikealle. Sitten vatsarutistuksia 18-65 kilolla. Polven koukistuksia 18-35 kiloa. Vinopenkki on 60-10 kilolla. Eli siinä on taas 5 kiloa per käsi. Backdekki 60-15-25 kiloa. Yläsoutua 70-25 kiloa. Alatalia 18-35 kiloa. Sitten on loppuviilennyksenä 5 minuuttia kuntopyörää. Sitten mä pidän niitä välipäivätreenejä. Elikkä siis tuossa tuli nyt ne kaikki 15 liikettä. Niin sekä lämmennykset ja viilennykset. Niin välipäiväreenit. Mulla olisi tarkoituksena jatkossa, kun mä teen sen niin kuntopyöräsysteemin. Eli aloitan sillä. Ja sillä pitäisi saada vähän enemmänkin niitä minuutteja aikaiseksi. Niin jos on esimerkiksi maanantaina vetänyt ton treeni ykkösen, niin mä vedän sitten tiistaina ne treeni kakkosen niin eroavat. Tai miten se nyt selitetään? Eli mulla treeni ykkösestä jää pois polven koukistukset, vinopenkki, backdekki, yläsoutu, alatalia. Näin, niin mä teen ne liikkeet sitten alkuviikon tuossa välitreenissä. Ja sitten jos mä käyn perjantaina salilla tekemässä sen niin sanotun kevyt treenin, niin se on sitä kuntopyöräilyä. Sitten me tehdään näitä polvenloitonnuksia, penkkipunnerusta, ylätaljaa, pystypunnerusta ja alasoutua siihen lisäksi. Eli melko kokonaisvaltaista tulee tuosta treenistä koko viikon aikana. Tämmöisellä setillä olisi tarkoitus mennä. Paitsi jos mä käyn silloin tiistaisin uimassa tai perjantaisin uimassa, niin se silloin tietenkin vähän muuttuu vielä. Ei tää nyt ihan niin kuin semmoista mustaa valkoisella ole kaikki. Eikä pian ollakaan. Silleen, että pitää sitä vaihtelua olla joka tapauksessa aina jonkin verran. Koska mä en tällä viikolla nyt sitten urheile tämän sairastumisen vuoksi, niin ei tarvi sitten näistä urheiluasioista sen kummemmin puhua enempää. Eli pidetään nyt näistä ruokahommista sitten jonkinlaista päivitystä vielä. Tässä joko pitkin viikkoa tai sitten kerralla sunnuntaina. Pelataan nyt. No niin, nyt pompattiinkin jo varmaan viikko eteenpäin. Kuinka pitkään tässä nyt ollaan pompattu. Joo, reilu viikko ollaan pompattu nyt tässä eteenpäin. Ja mitäs tässä nyt pitäisi sanoa? Silloin tiistaina mä söin vielä ihan silleen normaalisti. Viime viikon tiistaina. Kuten uhosinkin tuossa videolla. Mutta sen jälkeen mä en oo pitänyt ruokapäiväkirjaa. Mä en oo liikkunut. Mä en oo jumpannu. Ei mitään. Mulla on tosiaan tuo selkä edelleen kipeä. Flunssasta on toipunut sentään. Mutta urheilu ja syöminen on nyt jäänyt hyvin heikolle pohjalle. No, tämmösiä takapakkeja sattuu. Nyt tää on selkä rupeaa olemaan semmoisessa kunnossa, että mä pystyn jo jopa vähän niin kuin seisoskelemankin jo jonkun aikaa. Että huomisesta alkaen mulla on tarkoituksena taas niin jatkaa syömistä niin kuin pitää. Eli tiistai 28. päivä alkaen
on tarkoituksena alkaa taas pitämään ruokapäiväkirjaa. Ja tämä viikko mä vieläkin pysyn pois salilta, koska mä haluan, että tämä selkä toipuisi ensin siitä kivuistaan, että se olisi ylipäätään mahdollista mennä sinne salille. Ja jos ei ole tämän viikon sunnuntaihin mennyt se selkä vielä kunnossa, niin minä menen viikon päästä maanantaina lääkärin taas valittamaan kipujani. Ja toivottavasti saan joko vahvemmat lääkkeet tai aletaan tutkia tätä hommaa vähän enemmän tosissaan. Tai ylipäätään jotain. Saisi jonkunlaisen ohjauksen johonkin suuntaan, että mene jäsenkorjaajalle tai mene hierojalle tai sitten tee jotain tai tee tätä tai tuota. Joka tapauksessa tämä viikko vielä pysytään vähän erossa noista urheiluista. Saatan ehkä jonkun verran ruveta kuitenkin jumppailemaan. Mulla se kotijumppaohjeet on, jotka painottuu nimenomaan tuohon alaselkään hyvin pitkälti, niin mä yritän ehkä niitä liikkeitä sitten tehdä jaksamisen ja kipujen rajoissa. Mutta joo, silleen nyt sattuu vähän takapakkia tulemaan tähän elämäntaparemonttiin. Täytyy vissiin muutenkin ensi viikolla käydä lääkärissä, täytyy varata sinne jopa aika, että vähän jutella niistä diabetesmahdollisuuksista lisää, että otetaanko lääkitys siihen käyttöön vai ei. Ja jos ei oteta, niin ei oteta. Jos otetaan, niin sitten otetaan. Ei siinä nyt sen kummempaa ole tietenkään. Joo. Periaatteessa mä voisin jo tälle viikkoon varata sen ajan, mutta se sanoo, että nyt joko helmikuun lopulla tai maaliskuun loppuun mennessä olisi tarkoitus pitää semmonen niin sanottu diabeteskontrolli. Katsotaan, mihin suuntaan tämä homma on kehittynyt vai onko. Nyt tosiaan, kun mulle tuli tätä takapakkia tässä, niin se saattaa vaikuttaa negatiivisesti myös mun painoon. Ja se ei välttämättä ole kovin hyvä asia oikein miltään kantilta, mutta silläkin mä ajattelin, että oikeesti nyt starttaa huomenna taas sen syömisen kunnolla, niin ois taas jotain kerrottavaa, hyvää kerrottavaa sitten sille lääkärille siellä ensi viikolla, mikäli hän nyt sattuu olemaan paikalla. Joo, tämmöstä tällä erää ja toivottavasti ensi kerralla paremmin. Yritänpäs taas tossa viikonlopun aikana viimeistään sitten taas kertoa vähän lisää, että miten sitä ollaankaan syöty ja ollaanko liikuttu minkä verran. Mutta kiitos ja hyvästi.